No niin, moi kaikille! Hyvin alkaa tää jäätymisellä tää video. No, ei voi mitään. Nyt saa ollakin aivot vähän narikassa, että palautin kandin tänään. Olo on tosi helpottunut ja niin kuin äsken sanoin, aivot on jo narikassa. Ei niinku ihan käsittämätöntä, että se nyt on se ohi. Se kirjoitusprosessi. Kohta mulla on mun ensimmäinen tutkinto, eli musta tulee siis kasvatustieteen kandidaatti. Ja ihan hassua ajatella, ettei nyt huomenna tarviikaan yhtään mitään tehdä sen kandi eteen. Mä kävin tänäänkin noin 12 kirjaa palauttamassa opiskelijakirjastoon ja varmaan 17 kirjaa kaupungin kirjastoon, että nyt ei niitäkään enää lojumassa täällä missään nurkissa, ainakaan toivottavasti. Olin kattomina niin, että sain kaikki vietyä. Mut nyt pikkuhiljaa kaikki merkit kandin kirjoittamisesta katoo täältä meidän olkkarista ja hyvä niin. Sitä ei tarvii nyt vähän aikaa miettiä, että seuraavan kerran varmaan kesäkuussa, kun se tulee sitten, saa kuulla sitten palautteen ja arvosanan siitä. Ja tosiaan muuten ei mennyt niin kuin Strömsössä tänään tää mun kandidaatin tutkielman palauttaminen, että olin 15/12 yliopistolla, valmiina oli tulostettuna työ, kunnes mä sitten tajuan, että mulla pitäisi olla mukana todistus siitä, että mä oon tehnyt kypsyysnäytteen. Ja sit mä tajuan, että se onkin meidän keittiön pöydällä. Voin sanoa, että melkein meinasi tulla itku siinä, että opintotoimisto oli auki kello 12-14. Mulla menee suuntaansa keskimäärin 45 minuuttia koulumatkaan. Eli laskeskelin, että aika tiukille menisi, että ehtisin takaisin sit sen todistuksen kanssa. Ja onneksi maailman ihanin iskä pelasti mun supermies-iskä, joka sai järjestettyä työasiat niin, että iskä ajoi tänne meille ja haki sen todistuksen ja sen jälkeen toi sen mulle koululle ja en vois olla kiitollisempi. Mulla oli niin helpottunut olo, kun mä näin, että iskän auto kurvaa sitä Snellmanin katua ylös siellä ja mä ajattelin, että jes, nyt mä saan sen palautettua. Et kiitos iskä, olet maailman paras, olet maailman ihanin, kiitos, kiitos, kiitos. Joo. Ja sit mä sain palautettua sen. Kiitos iskän. Ja siinä oli niinku, oli niinku aikamoinen stressi siinä vaiheessa. Et enkö mä nyt saakaan sitä palautettua, mutta iskä pelasti. Ja nyt mulla on ihan siis sellainen olo, että niinku ei ajatukset niinku pysy yhtään kasassa, että niinku kyllä te ehkä tiedätte sen tunteen, mikä tulee, kun sä saat jotain isoa valmiiksi, mikä semmonen helpotuksen tunne ja niinku tavallaan jollain tasolla ehkä on vähän jopa orpo-olo. Ehkä siksi mä aloin eilen jo haaveille gradun aloittamisesta, kun tuli orpo-olo, että eikö mulla enää mitään kirjoitettavaa. Mutta ehkä en mä nyt sitä ihan vielä aloita, ehkä sitten loppukesästä. Ja näin, mutta mun puheistakin varmaan huomaa, että en oo ihan skarppina, mutta suotakoon se nyt tänään minulle, kun on tää iso puristus takana nyt kokonaan. Ja tänään tosiaan vietetään vappua. Hyvää vappua teille kaikille. Ja mä menen itse Sampan kanssa, sit kun Samppa tulee töistä, niin mennään mun vanhempien luokse. Mä en oo 1,5 viikkoa nähnyt niitä ja alkaa olla jo ikävä, että 1,5 viikon tauko on meille tosi pitkä, koska normaalisti me nähdään jopa kaksi kertaa viikossa. Ja eilen olin ihan onnessani, kun sovin äidin kanssa, että vihdoinkin huomenna mennään sit sinne. Ja tänä illalla sit juhlistetaan tosiaan yhdessä vappua ja sitten sitä, että mä jätin mun kandidaatin tutkielman.
Jee, pakko sanoa jee taas väliin. Mulla on hyvin helpottunut olo. Ja mitäs? Niin, viimeksi kun mä tein videopostauksen, niin mä kerroin, että mä olin käynyt työhaastattelussa. Ja arvatkaas, mitä mä sain sen työn? Jee! Oon ihan innoissani, että viimeksi jo paljastin teille vähän, että se on siis ihan mun omaan alaan liittymätöntä, jotain muotiin ja asusteisiin liittyvää. Ja ihan siis niin kiva ajatus, että mahdollisesti jo tämän kuun puolella pääsen tekemään jotain sellaista, mikä ei liity ollenkaan mun alaan. Et mulla on ollut vähän semmonen ähkynyt keväällä kaikista kouluun ja opiskeluun liittyvästä, niin nyt on tosi ihana niinku päästä myyntihommiin niinku muodi- ja asusteiden pariin. Et en paljasta, mikä liike on kyseessä tai missä se sijaitsee. Ehkä joskus, jos satutte samaan liikkeeseen, niin moikatkaa. Mutta en paljasta sen enempää. Mutta voin sanoa, että siellä on ihan liikaa ihania juttuja. Et saa nähdä, jääkö mulle ensimmäisestä palkasta mitään käteen, kun siellä on niin paljon houkutuksia, mutta yritän olla ostamatta ihan hirveästi kuitenkin, että jäisi jotain käyttörahaa meidän lomamatkallekin sit heinäkuussa. Mutta joo, ihana juttu. Nyt olikohan mulla... Ei mulla varmaan mitään muuta ollut. Toivottavasti, että saatte selvää mun höpinöistä, että mulla on tosiaan ihan semmonen olo, että mun aivot on karannut jonnekin, että ihan pehmennyt pää ja sen varmaan huomannut mun jutuistakin ja muusta, mutta suotakoon se nyt tänään minulle. Huomenna voi olla sit taas vähän skarpimpi ja ylihuomenna sit taas vähän enemmän skarpimpi. Että postausten postausten pariin. Mä palaan varmaan ehkä ylihuomenna viimeistään. Mä yritän nyt starttailla samaa postaustahtia, mikä oli vielä vähän aikaa sitten. Mutta ja niin, sen pitäisi onnistuukin, koska mulla on tosiaan kesäloma nyt, että seuraava tentti on kesätentti on tuolla 11. kesäkuuta. Siihen mun pitää pikkuhiljaa alkaa lukea, mutta ei mulla muuta ohjelmaa ainakaan vielä ole ennen kuin työt alkaa. Että kesälomaa viettelen nyt, vaikkei tuolla kyllä hirveän kesäiset kelit ole, että ainakin täällä pääkaupunkiseudulla oli niin hirveä tuuli tänään, että ei kyllä niinku, mulla ei nahkatakki päällä, niin tuli kyllä aika kova tuuli. Kylmä. Tuli siis aika kova tuli tosi kylmä. Huomaatteko te? Ei mun puheesta mitään. Joo. Noniin, oli kylmä siis ulkona. Sovitaan näin. Mut joo. Nyt mä menen. Mulla on 3 huonot yöunet takana. Ja mä menen nyt nukkuu päikkärit, mä luulen. Joo. Mä teen mun lempparijutun, eli laitan Netflixistä jonkun hömppäleffan pyörimään, otan peiton ja tyynyn sohvalle ja annan ihan rauhassa nukahda, jos siltä tuntuu. Mutta nyt on tosiaankin päikkäreiden aika, että jaksan illalla olla skarpimpia. Että mun kanssa jopa pystyisi jutella silloin. Nyt näyttää vähän huonolta videon perusteella, mutta ei vaan mitään, ehkä päikkärit auttaa. Mut hei, palaillaan viimeistään ylihuomenna sit postauksen kanssa sitten. Noniin, moi moi murut!